Arvoisa ministeri, hyvät mielenterveys- ja päihdetyön asiantuntijat, ammattilaiset ja ystävät, hyvät seminaarin osanottajat. Sosiaali- ja terveysministeriön mielenterveys- ja päihdesuunnitelma on ollut ohjaamassa toiminnan kehittämistä vuosien 2009-2015 aikana. Sillä on ollut 4 painopistealuetta. Asiakkaan aseman vahvistaminen, ehkäisevään työhön panostaminen, palvelujen toteuttaminen koordinoituna kokonaisuutena sekä ohjauskeinojen kehittäminen. Suunnitelman toimeenpanokausi kattaa yhtä pitkän ajan kuin Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tähänastinen toiminta. Voikin sanoa, että THL on koko ikänsä ollut mukana suunnitelman toteuttamisessa. Kuulemme tässä seminaarissa vastavalmistuneen ulkoisen arvioinnin yksityiskohtaiset tulokset, mutta nostan tässä esille joitakin edistysaskelia. Asiakkaan ääni on vahvistunut kokemusasiantuntijatoiminnan kehittymisen ja vähitellen myös vakiintuvan työn myötä. Järjestöissä kehittyneen työn pohjalta muotoutunut kokemusasiantuntijatoiminta on nykyisin jo osana monia julkisia palveluita, kuten Vantaalla perusterveydenhuollossa tai osana Etelä- ja Keski-Pohjanmaan sairaanhoitopiirien toimintaa. THL palkitsi aiemmin tällä viikolla koulutetut kokemusasiantuntijat ry:n vuoden 2015 kansanterveyspalkinnolla. Alueellinen kehittämistyö on muutenkin ollut vireää. Eksoten alueella syvennetty aikuisten mielenterveys- ja päihdepalvelujen yhdistämistä siten, että perusterveydenhuollon, sosiaalityön ja erikoissairaanhoidon palvelut on yhdistetty, on mahdollistettu ympärivuorokautinen hoitoon pääsy ja samalla hävitetty jonoja. Yhdistetty mielenterveys- ja päihdestrategia on valmisteltu yli 60 kunnassa ja ehkäisevän päihdetyön kansallinen koordinaatio on vakiintunut osaksi THL:n toimintaa. Pakon käyttö psykiatrisessa hoidossa on vähentynyt. Tähän kehittämistyöhön on sitoutunut laaja psykiatrian ammattilaisten joukko Suomessa. Pohjoismainen verkosto pakon käytön vähentämiseksi hoidossa perustettiin kesäkuussa 2011. Ja vielä palveluiden kehittämisessä onnistumisina voidaan listata muun muassa näyttöön perustuvien interventioiden levittäminen, perustason avohoidon hyvien uusien työmallien kehittyminen ja siirtyminen enenevästi avohoitoon sairaalahoidosta. Myös teknologian hyödyntäminen on lisääntynyt niin itsehoidon välineenä kuin myös hoidon osana. Mielenterveystalopalvelu on otettu käyttöön eri puolilla Suomea. Hyvät osanottajat, näiden positiivisten kokemusten jälkeen on kuitenkin heti todettava, että paljon tavoiteltua on jäänyt saavuttamatta. Mielenterveys- ja päihdeongelmiin liittyvä stigma on edelleen vahva. Vaikka kokemusasiantuntijuuden kehittymisen kautta mielenterveys- ja päihdeongelmiin liittyvää mystisyyttä ja toivottomuutta on saatu hälvenemään. Mielenterveys- ja päihdeongelmat eivät edelleenkään ole avointa myötätuntoa herättäviä, arkipäiväisissä keskusteluissa esiin nostettavia asioita. Vuoden 2015 mielenterveysbarometrin mukaan 2/3 vastaajasta pelkäsi tiedon mielenterveysongelmasta johtavan työpaikan, aseman tai arvostuksen menetykseen. Huumeiden ja alkoholin käyttö nähtiin vieläkin kielteisempänä asiana kuin vakava mielenterveysongelma, kun kysyttiin sitä, kenet suomalaiset eivät haluaisi naapurikseen. Lähes 4/5 ei haluaisi huumeiden käyttäjä naapurikseen ja joka 3 suhtautui kielteisesti skitsofreniaa sairastavaan naapurinaan. Ongelmiin liittyvä salaamisen tarve estää tai viivästyttää avun hakemista ja saamista. Pitkäaikaisista mielenterveys- ja päihdeongelmista kärsivät ovat usein työelämän ulkopuolella. Heidän työllistymisensä on vaikeaa, vaikka he olisivat kuntoutuneetkin,
tai he ovat sairastumisensa tai päihteiden käytön vuoksi kokonaan työelämän ulkopuolella ja niukan perustoimeentulon varassa. Mielenterveys- ja päihdesuunnitelman toimeenpanossa palveluiden kehittämisessä pääpainopiste on ollut aikuisten palveluiden kehittämisessä. Lasten, nuorten ja perheiden sekä ikääntyneiden mielenterveys- ja päihdepalveluiden kehittäminen on jäänyt vähemmälle huomiolle. Mielenterveyden edistäminen sekä mielenterveys- ja päihdeongelmien ehkäiseminen olisi ansainnut suunnitelmassa ja suunnitelman toteuttamisessa nykyistä suuremman painoarvon. Tämä lista vajaasti toteutuneista osioista on nyt otettava huomioon tulevien vuosien suunnitelmissa. Mielenterveys- ja päihdetyön kehittäminen näkyykin useassa hallitusohjelman kärkihankkeessa. Esimerkkejä ovat kokemusasiantuntijuuden mallintaminen, mielenterveyden edistäminen ja ehkäisevä päihdetyö, lasten ja nuorten mielenterveyden edistäminen sekä palveluiden kehittäminen osana lasten ja perheiden palvelukokonaisuutta, ikäihmisten kotihoidon kehittäminen sekä osatyökykyisten työelämään pääsyn helpottamiseen tähtäävät toimet. Valtakunnallista ohjausta tarvitaan mielenterveys- ja päihdesuunnitelman jatkoksi palvelujen riittävyyden, sisällön ja laadun varmistamiseksi. Avohoitopalvelujen ja erityisesti intensiivisen avohoidon toimintojen lisäämiseen on kiistaton tarve. Ongelmana avohoidossa ovat edelleen monin paikoin liian pitkät jonotusajat, riittämätön avokäyntien tiheys ja vanhakantainen vastaanotto- tai poliklinikkatyyppinen toimintatapa. Osa mielenterveys- ja päihdeongelmaisista olisi hyvä tavata myös kotikäynneillä. Sosiaali- ja terveyspalvelujen tuottamistavat ovat muuttuneet kilpailu- ja hankintalainsäädännön muutosten myötä. Pahimmillaan hankintojen kilpailutus pirstaloi hoitopalveluita hyvin kapeasti määritellyiksi ja irrallisiksi jääviksi palvelutuotteiksi, ottamatta huomioon mielenterveys- ja päihdeongelmista kuntoutumisessa keskeistä hoidon jatkuvuutta sekä laaja-alaisen verkostoyhteistyön tarvetta. Hyvät kuulijat, sote-palvelujärjestelmäuudistus luo edellytyksiä myös mielenterveys- ja päihdepalvelujen parantamiseen. Hallituksen tavoite tasa-arvoisesti saatavilla olevista palveluista on suuri mahdollisuus mielenterveys- ja päihdeongelmista kärsivien kannalta. Tässä potilasryhmässä palvelujen tarve on mittava, mutta vielä suurelta osin tyydyttämätön. Potilaat hyötyvät uudistuksella tavoiteltavista saumattomista palveluketjuista, koska suuri osa mielenterveysongelmien vuoksi hoidossa olevista tarvitsee terveyspalveluja lisäksi sosiaalipalveluja, ja toisaalta monet sosiaalipalveluja käyttävistä päihdeongelmaisista tarvitsevat terveydenhuollon palveluja. Pirstaleisen kuntoutusjärjestelmän liittäminen osaksi sote-järjestelmää on iso haaste erityisesti mielenterveys- ja päihdeongelmaisille suunnatuissa palveluissa, joissa monasti on tarve pitkäaikaisen sairauden hoidon sekä lääkinnällisen ja sosiaalisen kuntoutuksen yhdistämisestä. Sote- ja itsehallintouudistuksessa kuntien vastuulle jää edelleen hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Mielenterveys- ja päihdetyö on sekä sosiaali- ja terveydenhuollon leveällä yhteisellä rajapinnalla oleva palvelu, että laaja-alaista ja monella tasolla tapahtuvaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä. Juuri nyt on pidettävä huolta siitä, ettei ehkäisevä työ jää muiden palvelujen järjestämisestä käytävän keskustelun jalkoihin. Samoin on tärkeää varmistaa, että kunnissa säilyy laaja ja pätevä asiantuntemus siihen terveyden edistämiseen ja ehkäisevään työhön, jota tehdään hallinnon eri sektoreilla ja yksityisessä yritystoiminnassa, sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmän ohella kulttuuritoiminnassa, kaavoituksessa, varhaiskasvatuksessa ja oppilaitoksissa, työpaikoilla ja järjestötoiminnassa.
Hyvät seminaarin osanottajat, vaikka suunnitelmakausi päättyy, kehittämistyötä on jatkettava. Toivotan kaikille antoisaa seminaaripäivää. Kiitos pääjohtaja Juhani Eskolalle ja sitten puheenvuoroministeri Juha Rehula. Olkaa hyvä. Arvoisa pääjohtaja, hyvät seminaarin osallistujat. Puoli vuotta ministerinä on tarkoittanut tässä talossa sitä, että kolmantena asiana, kun tulin ovesta sisään, kerrottiin, että paikalla on fläppitaulu. Mutta tänään en aio teille piirtää ensimmäistäkään sote-kuvaa, mutta toisinpäin ollaan sen verran perustavaa laatua olevien asioiden kanssa tekemisissä, että ilman sosiaali- ja terveydenhuollon muutoksen joiltakin osin kuvaamista tästäkään puheenvuorosta ei selviä. Olen toista kertaa ministerin tehtävässä ja silloin ensimmäisellä kerralla mulla oli avustajana Annika Saarikko-niminen edelleen nuori nainen. Annika totesi jossain vaiheessa yhteistä taivaltamme, että tämä sosiaali- ja terveydenhuolto, tämä on yhtä hanketta. Mutta katsooko kukaan niiden hankkeiden perää ja muodostavatko ne hankkeet jonkun kokonaisuuden? Käytetäänkö aika uusien hankkeiden synnyttämiseen ja määrärahojen perässä juoksemiseen? Keskitytäänkö jo olemassa olevan hankkeen aikana seuraavan hankkeen valmisteluun, jotta voitaisiin turvata työpaikat? Kysymyksiä, joita tilanteessa, jossa ollaan yhden hankkeen päätösseminaarissa, pitää pohtia. Toinen näkökulma samaan aiheeseen. Seminaarilla on tänään se tehtävä, että ollaan päättämässä jotain. Ihmisen elämälläkin on alku ja loppu. Se on ketju, johon voi itse kukin vaikuttaa, mutta se on ketju, johon aika usein tapahtuu asioita sen ketjun varrella, johon ei voi vaikuttaa. Itse kukin meistä vastaa omasta elämästämme omien voimiemme mukaan, mutta sitten tulee tilanteita, jossa ne omat voimat eivät riitä. Ihmiselämä ei ole mikään hanke, vaan se on kokonaisuus, jossa on eri elämän vaiheita ja se palvelujärjestelmä ja ne asiat, joita eri elämänkaaren vaiheissa tarvitsee, niin ne pitäisi kyetä suunnittelemaan niin, että kun esimerkiksi tilanne, joka voi tulla kenelle tahansa meistä koska tahansa, kun mieli järkkyy, mitä siinä hetkessä tapahtuu? Kuka ottaa vastuun? Tämän mielenterveys- ja päihdesuunnitelman yksi keskeisimpiä asioita, tässähän on 4 päälinjaa ollut, niin kuin pääjohtaja täällä hankettakin esitteli, ja tässä salissa on iso joukko ihmisiä, jotka olette olleet vastuussa siitä, että tämä yksi sosiaali- ja terveysministeriön pitkäaikaisimmista hankkeista on nyt tänään tässä ja nyt ikään kuin päätösseminaarissa. Alun alkaen on lähdetty liikkeelle siitä, että ihminenkin on olemassa. Ihminen on jokainen yksilö ja jokainen yksilö sillä elämänkaarellaan voi tarvita niitä palveluja ennalta arvaamatta. Ennalta arvaamatta tilanteessa, jossa ne omat voimat eivät riitäkään. Asiakkaan aseman vahvistaminen on yksi niitä tulevaisuuden keskeisiä asioita. Lehtien yleisönosastot ja erilaiset somemaailman viestiketjut ovat täynnä viestejä siitä, että ihmistä ei ole huomioitu tai jotain siinä palveluketjun osassa, jossa palveluja on tarvittu, on mennyt pieleen. Sekin pitää muistaa, ja aivan niin kuin täällä pääjohtajakin puheessaan luetteli positiivisia asioita. Meillä on muuten edelleen se tilanne Suomessa, että suomalaisille ja tälle meidän Suomen sosiaali- ja terveydenhuollon järjestelmälle niin ollaan maailmalla kateellisia.
Mutta yksi asia, joka meinaa ihan liian usein unohtua, on se, että ihminenkin on olemassa ja hänelläkin on muitakin mielipiteitä kuin ne mielipiteet, jotka sanotaan ilmi niissä tilanteissa, joissa jotakin on mennyt pieleen. Olen eilen viimeksi ollut yhdessä sote-palaverissa, jossa kysyin tulevan lainsäädännön pohjaa kirjoitettaessa, että tuleehan sinne lakiin varmasti se edellisessä lainvalmisteluvaiheessa, eli hallituksen esitykseen muotoon kirjoitetussa sote-laissa ollut silloisessa lakiluonnoksessa 30. pykälä, jossa puhuttiin ensimmäisen kerran suomalaisessa lainsäädännössä siitä, että ihminenkin on ihan olemassa ja hänellä on mahdollisuus vaikuttaa asioihin. Me on kehitetty lainsäädäntöä siihen suuntaan, että esimerkiksi vanhuspalvelulaissa, esimerkiksi lastensuojelulaissa, sitä lasta tai vanhusta itseään pitää kuulla. Kun katsoo isoa kuvaa, niin nämä on niitä ituja, jotka on vieneet matkaa kohti siihen suuntaan, että siihen perustlakiin, siihen alustaan, jolle sosiaali- ja terveyspalvelut tässä maassa jatkossa rakennetaan, sinne tullaan kirjoittamaan pykälä siitä, että ihminenkin on olemassa ja hänellä on mielipiteitä. Hyvät kuulijat, sosiaali- ja terveydenhuolto on kokonaisuus, jossa on mahdoton määrä erilaisia isoja ja pieniä asioita. Me, jotka teemme työtä tämän sosiaali- ja terveydenhuollon otsikon alla, meitäkin on monenlaisia ja me kannamme huolta kuka milloin mistäkin asiasta, on isoja ja pieniä asioita. Yksi osa meistä näkee suuret linjat ja sen tavoitteen, johon ollaan menossa, ja sitten meidän joukossamme, itseni mukaan lukien, on ihmisiä, jotka aika ajoin näpertelee hyvinkin pienen yksittäisen asian kanssa. Otan sote-uudistuksesta aivan yhden detaljiesimerkin. Tällä hetkellä kannetaan huolta esimerkiksi siitä, että monessa kunnassa on ruokapalvelut keskitetty. Olen sanonut ääneen, että jos Ylätölviön kunnan keskuskeittiöstä ei jatkossakin voi viedä ruokaa niin koululle kuin sinne vanhusten palvelutaloon, niin sitten me on kyllä pahasti epäonnistuttu siinä, että mikä on se iso kuva. Se iso kuva, jossa on tarkoitus rakentaa malli ja tarkoitus rakentaa se alusta, jolle palvelut muodostuu siihen, että joku alkaa kantaa ihan oikeasti ihmisestä vastuuta. Joku alkaa kantaa ihan oikeasti vastuuta. Ei sen mukaan, kuka kulloinkin laskun maksaa, kun palveluja tarvitsee, vaan se palveluketju, joka tulee rakentaa, jossa se ihminen tulee ottaa siihen yhteiskunnan huomaan tai sen tuen piiriin silloin, kun niitä palveluja tarvii, niin sehän on se iso tavoite, jota tässä haetaan. Ja toisekseen, kun ollaan otsikon mielenterveys- ja päihdesuunnitelma alla, mitä konkreettisimmalla tavalla tulee esiin, mitä haetaan sosiaali- ja terveyspalvelujen integraatiolla ja yhteensovittamisella. Konkreettisesti sosiaali- ja terveydenhuollon yhteensovittamisella. Tarvitaan alusta, jonka päälle rakennetaan erityislainsäädännön pohjalta ne asiat, joilla huolehditaan, että palvelukokonaisuus on kunnossa ja joku vastaa ihmisestä eri tavalla kuin tänä päivänä. Tänäänhän me ollaan tilanteessa, missä ihmistä pompotetaan esimerkiksi sen mukaan, että maksaako laskun Kela vai kunta. Me poliitikot puhutaan paljon ja joskus menee oikein, joskus menee väärin, mutta sitten on asioita, joista puhutaan, mutta konkretia helposti puuttuu. Puran nyt teillekin vähän omaa tuskaani muutamien viime kuukausien ajalta. Hallitus on tehnyt valintoja, 26 kärkihanketta, joista sosiaali- ja terveydenhuollon osalle suoraa tulee 5 kappaletta. Yksi noista 5 on terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen. Ja sitten jokaisessa virallisessa paperissa lukee, että mielenterveyspalvelut saavat oman erityisasemansa täällä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä. Sali on tänäänkin täynnä ihmisiä, jotka olette osa vuosia, osa vuosikymmeniä tehneet työtä terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen.
Olen itse ollut tilanteessa viimeisen puolen vuoden aikana muutaman kerran, jossa mä olen ollut kokeneisiin ihmisiin yhteydessä ja sanonut, että toive on, että nyt pitäisi saada väitöskirjan paksuinen asiasisältö puristettua kahteen virkkeeseen. Meidän on helppo puhua. Terveyttä ja hyvinvointia on edistettävä. Itsekin sain tässä ihan hiljattain sellaisen kortin, jonka ihan Facebookiin copypeistasin, missä luki, että muista syödä ja pitäisi nukkua ja stressitasoa pitäisi hallita ja ihmissuhteista pitäisi pitää huolta ja niissä tilaisuuksissa, joissa tarjotaan alkoholia, niin alkoholitonkin vaihtoehto aina on. Ne oli semmoiset ohjeet edistää terveyttä ja hyvinvointia. Mutta mä haastan tämänkin joukon tänään tässä ja nyt siihen, että me tarvitaan niitä konkreettisia asioita, josta väitöskirjat muuttuu 2-3 lauseeksi, jolla mennään eteenpäin. Tämä 6 vuoden työ, yksi pitkäaikaisimmista sosiaali- ja terveysministeriön ohjelmista, on tuottanut konkreettisia asioita. Kiitos teille kaikille, jotka olette tästä hankkeesta, tästä ohjelmasta vastuuta kantaneet. Konkreettisia asioita, joita viedä eteenpäin. Monistettavaksi, hyödynnettäväksi eri puolilla Suomea. Tämä on tuonut paljon tietoa. Tietoa, joka on hyödynnettävissä. Yksi asia, johon ei nyt ihan päivittäin, mutta lähes päivittäin törmää, että uskoa ja luuloa on erityisesti päihdepalveluihin liittyen paljon ja uskon ja luulon varassa käydään väittelyä vastaan tietoa. Mutta mitä enemmän on tietoa, mitä enemmän on kokemustietoa, mitä enemmän on sitä tietoa, johon se päätöksenteko perustuu, niin sen parempi tilannehan on. Mutta haastan teidätkin niiden konkreettisten asioiden esiin tuomiseen, julkituomiseen, jolla otsikolla terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen päästään se seuraava steppi, jota tämä maa tarvii. Lainsäätäjän näkökulmasta. Mehän valmistellaan asioita, joilla on tähän kokonaisuuteen päihdepalvelut, mielenterveyspalvelut merkitystä. Para-aikaa mun työpöydälläni on 2 lakikokonaisuutta, jolla on vaikutusta siihen, että mitä tässä maassa jatkossa tapahtuu. Tupakkalaki, kokonaisuudistus alkaa olla ihan kalkkiviivoilla. Alkoholilainsäädännön kokonaisuudistus on tarkoitus saada tämän hetken tiedon mukaan eduskuntaan maaliskuussa, viimeistään huhtikuussa. Ja sitten kuten pääjohtaja otti esille, myös hankinnoilla ja niillä on merkitystä, että miten se aparaatti siellä arjen tasolla toimii. Hankintalaki alkaa olla hallituksen käsittelyä vaille siinä asennossa, että se tulee ensi talvella eduskuntaan. Sillä on merkitystä, millaisia linjanvetoja näidenkin asioiden osalta tehdään, mikä sitten se arjen työ, mihin sitä tullaan tarvitsemaan. Samalla kun on iso määrä pieniä asioita, jotka odottavat ratkaisua, samalla kun pitää aina muistaa, että jokainen meistäkin on yksilö, yksilö omine tarpeinemme ja omine odotuksinemme, yksilöitä, jolla esimerkiksi se mieli voi järkkyä ennalta arvaamatta, niin samalla pitää muistaa, että mikä on se keskeinen asia, keskeinen tavoite, johon ollaan menossa. Ja sehän on se, että suomalaiset vois paremmin, jaksaisimme työssämme ja jaksaisimme omassa perhe-elämässämme, omien läheistemme kanssa. Ja sitten pakko on sanoa sekin, että meidän on löydettävä uusia toimintatapoja, jotta meidän rahat riittäisi siihen palvelutarpeeseen nähden, joka meillä tulevaisuudessa on. Sote-uudistuksenkin yksi keskeinen asia on se, että saataisiin nämä palveluketjut kuntoon, saataisiin se joku vastuunkantaja, ettei ihmistä pompotettaisi, ja samalla pystytään huolehtimaan siitä, että käytettävissä olevat eurot riittää. Kiitos minun puolestani siitä, että olette tehneet sitä työtä, joka mahdollistaa tämän tilaisuuden järjestämisen, tehneet sitä työtä, jonka arjessa olette itse kukin saaneet ja voineet kokea, että ei nämä hommat muuten tähän lopu, vaan sitä työtä riittää. Näin mun näkökulmasta yritetään tehdä sen kaltainen esimerkiksi alkoholilainsäädännön kokonaisuudistus, että pystytään näkemään sen verran kauemmaksi ja näkemään
kauemmaksi ja toisaalta huolehtimaan siitä, että terveyden ja hyvinvoinnin edistämiselläkin on oma roolinsa alkoholilainkin uudistamisessa. Kiitoksia, jaksamista ja on välttämätöntä sanoa näin pari viikkoa ennen joulua, että rauhaisaa joulun aikaa kaikille. Yritetään itse kukin pitää mielestämme ja mielenterveydestämme huolta ja rauhoittua. Kiitoksia. Joo, kiitos.